Täällä ollaan sitten omalla telakalla taas pitkästä aikaa ja nyt tehdään sitten vähän niitä testejä näille vanhoille vehkeille, mitä oli tuossa aikaisemmalla videolla puhetta. Eli katsotaan tänne OMC Cobra vetolaitteen öljyihin, että onko täällä vettä mahdollisesti seassa vai ei. Ja sehän selviää sillä, että me vähän rautetaan tyhjennysproppua. Sitä ei tarvitse vähän aukasta, koska se vesihän tulee tässä raskaampana sitten tänne alareunaan ja sitten me nähdään mikä tilanne on. Nyt vähän jännittää, otetaan täältä pikkasen lähikuvaa sitten. Sieltä jos tulee pelkkää öljyä, niin silloin kaikki hyvin. Tää on silloin ihan ehjä ja viime kevään remontit on onnistunut. Ja sieltä tulee sen väristä, että siellä on kyllä pikkasen vettä. Lasketaan sieltä nyt sen verran, mitä siitä nyt tulisi. Eli vettä siellä on ollut. Tältä se siis näyttää. Mokoma. Ja nyt on kyllä mielenkiintoista. Ei mitään kärryä, että mistä se vesi olisi sinne tullut. Eli mä luulen, että mä tyhjennän tän nyt sitten, annan tyhjentyä ja nopeutuu vähän, kun otetaan tuolta toi mittatikku pois. Niin tää mittatikkukin on ihan öljyvedessä, että kyllä sieltä sit jonkun verran on tullut sitä. Todella mielenkiintoista kyllä nyt tietää, että missä se on tullut. Sinne on kuitenkin vaihdettu kaikki tiivisteet ja stefat ja mikä sitten syynä lienee onkaan. Mä keksin tässä instrumentin tähän näkkien poistoon täältä kaapimalla, kun oikein mietin, mikä se olisi sellainen sopiva Taipusa muoviesine, niin vanha lounaskortti. Rahamiehethän varmaan käyttäisi tähän luottokorttia sitten, mutta mennään nyt tällä tänään. Nyt tässä, kun nyt mietin tätä surkeata näkyä tän öljyveden kanssa, joka ei siis sinänsä meikäläisen tätä käyttöä enää tule haittaamaan, niin mua nyt vähän tässä mietityttää, että mä voisin tätä vetolaitetta käyttää sitten tässä koekaniinina. On ollut mielessä nimittäin rakentaa tuohon systeemin, millä pystyisi sitten näitä painetestaamaan. Sehän ei siis painetesti oikeastaan vaadi muuta kuin noihin sopivan, vaikka pohjaproppuun sopivan sellaisen yhteen, mihin saa sitten paineilmaa työnnettyä, niin semmoista voisi ainakin tässä harkita. Mut joo, kyllä lähtee tällaisella luottokortilla hyviä, kun tää on Taipusa, niin nää lähtee, että saa vähän kaarevammastakin pinnasta helposti. Mut. Selvitellään tätä ja sitten samat tietysti painetestit ja muuthan sitten täytyy tehdä ja tää sama öljytesti sitten sille uudelle vetolaitteelle kanssa, että tiedetään, että sekin on kunnossa ennen kuin se laitetaan sitten paikalleen ja kiinni. Eli mä rappaan täältä irtonaiset pois ja kohta sitten laitetaan näkin poistoainetta tonne ja painepesuria taas sitten vähän perään, jos saataisiin tää sitten hieman siistimmäksi ja näin poispäin. Nyt tuli tässä vielä semmonen tietoisku mieleen tästä veneen vetolaitteen peräöljystä, että miksi se on tällaista maidon näköistä. Nythän tällä ei ole vielä edes hetkeen ajettu ja se on silti tuo vesi tuossa niinku sekoittuneena tuohon öljyyn. Se johtuu nimenomaan siitä, että kun sinne sitä on mahdollisuus huonossa tapauksessa sitä vettä mennä, niin siellä on sen verran jotain emulgointiainetta, että se pysyy tuommoisena niinku sekoituksena, jolloin se öljy vielä voitelee, eikä se vesi niinku kokonaan pilaa sen öljyn ominaisuuksia tällaisen vuodon sattuessa. Eli sinänsä tää on ihan tarkoituksenmukaista, että toi
öljy on sitten ton näköistä, kun siellä sitä vettä on, mutta tässä nyt voi päätellä, että sitä on kyllä aika reilusti sitä vettä tuolla, kun on nyt tätä seurannut tän valumista sieltä. Ja en osaa vielä arvioida kyllä yhtään, että mistä se vesi olisi sinne tullut, mutta jatketaan. No niin, sit siirrytäänkin tänne hapotushommiin ja ideahan on, että tällä happopohjaisella pesuaineella sitten annetaan tän näkin tossa sitten kuplia ja pehmeytyä ja sitten tarkoitus painepesurilla se siitä huuhella sitten pois. Ja tässä on nyt just se tilanne, että kaikki irtonainen ollaan otettu nyt pois ihan kaapimalla ja mekaanisesti ja nyt sitten tämä homma seuraavaksi. Ja nyt kun noi lähtee sulamaan noi näkit tosta, niin voi sanoa, että on muuten karmea löyhkä. Mut ei auta. Tästä näkee hyvin, että se alkaa oikein kuplia toi näkki, kun tää pesuaine tulee siihen vaikutuksen alle. Ja kohta sitten nähdään painepesun jälkeen, miten se toimii. Mä sen takia tätä esimerkiksi nyt pessy ensin painepesurilla tai huudellut, koska tää mahdollisimman väkevänä tää happopesuaine vaikuttaa parhaiten. Ja toivotaan, että se nyt sulattaisi kaikki tehokkaasti ja ei tarvittaisi kovin monta kertaa tätä tehdä. Ja mulla on tossa sitten sellaisia porakoneharjoja tossa, millä mä meinaan vähän noita pahimpia kohtia sitten kokeilla agitoida ja toivottavasti sitten auttaa vähän asiassa. Suojalasit olisi tässä poikaa. Tää sitten vähän. Kyllä siellä vielä toi alusta aika tiukassa on näissä. Eli saa antaa vaikuttaa ihan hyvän aikaa. Katos, täällähän on spray-asentokin tässä. Se ei oo hyvä. Nyt tulee tuolta vähän aerosolia siinä spray-asennossa, niin menee heti keuhkoihin. Tässä myös nämä uuden vetolaitteen tai uuden käytetyn vetolaitteen potkurit ja näissä on myös vähän äkkiä, niin ne ajan tässä myös sitten hapottaa ja tästä muuten nähdään, niin kyllä näitä johonkin on tätä vetolaitteen potkuria raapattu ja tätä joutuu varmaan käyttämään vähän potkuripajalla, siellä on pientä ruttua tai sitten joku saa niitä vähän siistiä mielellään joku alumiinihitsaustaitoinen, mutta vanhoja vehkeitä. Otetaan tällekin vähän happopesua. Sitten vähän harjaa perään. Katsotaan, onko tästä mihinkään.
roiskua ja hyvä. Potkurista lähtee aika hyvin. Hyvin näki tää on vissiin saanut sen verran sekoitusta tuolla ajaessa kuitenkin, että se ei sitten täällä niin paljon häiritse. Se silti vähän jää. Ja mielenkiintoinen havainto tästä niin täällä sama maali, samat pohjamaalit kaikki, niin tää hattu täällä päällä, niin tää kansi, päällikansi, niin se on ihan lähestulkoon puhas. Kaikki muut tässä vieressä ihan näkis. Sanokaapa mistä se johtuu. Poikitaanpa lisää painetta vielä. Noniin, sitten alkaa sama käsittely täällä Volvo Pentaosille. On sieltä sumupullo auki ja irtokama pois eka ja täälläkin tänne alapuolelle on ihan hyvin näkki kyllä pesiytynyt. Sinnehän se tykkää tietysti mennä pääasiassa. Kyllä tää nyt huomattavasti paljon paremmassa kunnossa näin niinku peräkkäin verrattuna, että tässä on kuitenkin tietysti alkuperäistä maalia jäljellä, mutta onhan tääkin nyt sitten talvella maalattava. Kun tää nyt kerran tälleen työn alle otetaan, niin kuitenkin tuolla on toi evästä puuttuu maalia ja tuolta puuttuu maalia. Normi juttuja sinänsä vanhoissa vetolaitteissa. Muovikopassa ei ollut tossa paljon näkkeröistä.
olisikohan tää sitten venemaailmassa sitten se tonnin koppa tämä. Jos joku on joskus Volvoja harrastanut, niin saattaa tietää mistä on kysymys, kun joku sanoo, että tonnin koppa. Sitten täältä päästäänkin aika hyvin tonne alapuolellekin ruiskimaan happojuttuja. Nyt hirveästi ole tässä näkemistä, mutta sitten lopputulosta katsellaan kohta. Sen takia tulin tätäkin tänne telakka-alueelle tekemään, koska tää ei oikein sisätiloissa pysty tekemään. Tää on niin karsee. Ensinnäkin haju ja löyhkä ja sitten ei tää varmaan kovin terveellistäkään on, mitä tästä tulee tää kaasu tai höyry, kun toi sulaa toi näkki tossa, niin mieluummin sitten täällä ulkotiloissa tekee tämä ja sisällä mä otan kuitenkin säilytän sitten talven yli joka tapauksessa. Kyllä sitäkin kohta sitten vähän huruttaa sillä porakoneharjalla. Annetaanpa nyt vaikuttaa sen ja sitten katsotaan kohta taas. No niin, nyt on kerran hapotettu ja harjattu sitten. Harjailtu tuolla harjalla. Ei sinne ihan hirveästi jäänyt, että kyllä tää nyt tuli aika helppo. Mä vielä kertaalleen siihen vedän ton happokäsittelyyn ja yksi harjaus ja sitten painepesu ja sittenhän tää onkin valmis tonne sisätiloihin. Morjesta. Nyt ollaan täällä vielä silloin moro. Nyt ollaan täällä telakalla vielä sen morjesta. Nyt ollaan täällä vielä telakalla sen toisen moottoripurkuepisodin jälkeisenä iltana. Oikein hyvä ilma ja ajattelin, että mä vielä nyppäsen ton perävetolaitteen tosta vanhan irti. Ja ajattelin, että tehdäänpä tämmönen kokeilu, että miten nopeasti sen saa sieltä irrotettua. Ja ennen kuin mä aloitan, niin ihan semmonen pieni vinkki. Tämmönen avain kannattaa hommata siihen irrotukseen, eli missä tää saadaan tämmöiseen kulma-asentoon tää jatkovarren tuo hylsyhomma, eli 3/4 tuumainen, eiku mikä tää on, 3/8 tuumainen hylsykö se nyt on, niin sillä lähdetään sitä purkamaan. Mut nyt siitä kun työkalut lähtee käyntiin, niin siitä alkaa aika ja katsotaan kauan menee vetolaitteen irrotukseen.
Sitten ollaankin taas täällä autotallin puolella, täällä vetolaitteiden maailmassa. Ja tarkoituksena olisi alkaa valmistella tässä painekoetta vetolaitteelle. Aloitetaan tästä vanhasta vähän proof of conceptia siitä, että miten me saadaan se semmoinen toimimaan. Ja mullahan ei tietenkään ole semmosia virallisia nippoja tai sovitteita siihen, millä tää tehdään tai kuuluisi tehdä, mutta ajattelin nyt niin, että tästä sitten täältä huoltoaukon kautta otetaan toi pois. Meillä on siihen sopiva pultti, 3/8 tuumakierre UNC pultti, ja tästä nyt olisi tarkoitus askarrella jotakin, johon me saadaan kiinni sitten tämmönen prestaventtiili. Mulla nyt ei ole sit kompuraakat tässä kotona käytössä, niin prestaventtiiliin me saadaan nyt sitten ilmaa, ja tässä on kapeampi tää runko, niin ehkä saadaan se tosta pultista jotenkin läpi. Katsotaan mitä tästä tulee. Katsotaan miten siinä kävi, vai joudutaanko ottaa uusinta yritys. Tuli tossa mieleen, että tämä olisi tietysti voinut olla, jos olisi ottanut vähän niin kuin molemmista suunnista vastakkain, mutta tuskin sekään nyt olisi siinä mitään tehnyt. Se taisi mennä tieteen hyväksi. No niin. Täällä ollaan ihan ok täällä puolella, mutta täällä se meni noin vinoon, eli tehdäänpä uusinta yritys. Yritetään tästä vähän lyhyempi pultti. Se ei haittaa mitään ja yritetään lähteä siitä paljon suorempaan nyt sitten.
jännityksellä odotamme, saatiinko porattua niin, että se ei tullut tuolta kierreosasta läpi. Mun mielestä ei. Ihan keskellä se ei ole, mutta se ei oikeastaan meitä tässä kohtaa haittaa sitten ollenkaan. Nyt kiinnostaa se, että mahtuuko se venttiili tästä läpi, eli sehän mahtuu. Mä teen tonne pienen sitten sellaisen viisteen, mihin saadaan toi venttiilin kartio uppoamaan. Noinhan se menee. Tälleen polvellahan näitä tehdään. Sitten mä luulen, että kun tuohon kiristää, niin sen pitäisi sitten siinä kyllä sen verran sitä ilmaa pitää, että pystytään tätä sitten käyttämään niin kuin mä olin ajatellut. Ja joutuu vähän trimmaa tätä kumia tästä sitten reunoilta, että saadaan tää sinne menemään sinne reikään. Mutta eiköhän tää tästä hei lähe homma oikeenemaan. Sitten jostain pitäisi löytää vielä tohon kierreteippiä, että mä saan sen tiivistettyä sitten ja näin poispäin. Hyvä. Tämähän nyt kasataan sitten tähän tällä venttiilin mukana tulleella tuolla kierreprikalla tai tuolla mutterilla ja sitten tohon toi Prestan venttiili. Hyvä. Very good. Niin, mites toimii sitten tylsä puukko tähän kumiin? No, silleen niinku tylsä puukko mihin tahansa, niin vähän huonosti, mutta toi ei ole enää sitä meidän tiivistävää pintaa. Sitten tässähän tulee mieleen, että joku olisi voinut kokeilla suoraan siihen kierteeseen tätä kumiosaa, että pitääkö se ilmaa, niin olisi voinut suoraan kikkailematta mitään tällaisen sovittimen tehdä, mutta koska huvitti nyt askarrella, niin kokeillaan ensin tätä. Tavallisia työkaluja tietysti ei löydy, kuin esimerkiksi ihan mattopuukko tai tommonen katkoteräveitsi, mutta löytyi sentään tällaiset erikoissivuleikkurit, niin nyhdetään näille. Jaha, olisikohan meidän aika kokeilla sitten tätä. No niin, otetaan täältä roppu irti. Arvatkaapa sitten huvikseen, että löysinkö mä kierreteippiä mistään. No en tietenkään. Voisin tietysti nyt kokeilla tässä asennossa, että jos mä tänne pumppaan ilmaa, että vuotaako se nyt sitten tosta vai mistä se vuotaa. Koska toi meni aika tiiviisti siihen, niin kokeillaan. On täällä toi. Nyt on ihan rehellinen pyörän pumppu. Mallia todella pieni, mutta ei anneta sen häiritä. Mä tietysti tein nyt tähän sellaisen asian, että mä laitan ton venttiilin tonne silleen, että se on vähän raolaa ja se sitten pitäisi vähän paremmin tossa takaiskuna. Ja näkyykö sieltä nyt mitään?
Pumppaaminenhan nyt tässä on todella kiinnostavaa sitten. Perus. Tuntuu, että meneekö tänne ollenkaan nyt ilman. Ei, siellähän ilmapaine pysyy. No nimittäin tähän nyt niin kuin tietysti tiedätte, kun mä aina viisastelen täällä kaikkea, niin mulla on tässä teoria, että mikä tässä saattoi vuotaa tässä vetolaitteessa, niin kuin näitte. Mulla ei ole mitään käsitystä, että paljon siellä sitä painetta tällä hetkellä on. Mutta kun mä tätä vetolaitetta tuosta purin ja katoin sitten niitä öljyjä ja muuta, ja silloin mä avasin tämän yläpropun täältä, jotta sinne tulee vähän ilmaa, kun mä laskin niitä vetisiä öljyjä pois. Niin tää oli hivenen omasta mielestäni löysällä, tai aika löysä, ei siis löysällä silleen, että se olisi siitä tullut pois, mutta siinä on hyvin paljon mahdollista, että joku nimeltä mainitsematon asentaja on unohtanut sen silloin täyttövaiheessa kiristää sitten ihan lopulliseen tiukkuuteen, koska nythän kun katsotaan täältä, niin painehan täällä näköjään nyt pysyy. Pumppaan sinne vähän lisää, sitten mun varmaan pitää ottaa tuo potkuri irti, että me saadaan vähän pyöritettyä tuota akselia, että alkaako se paine esimerkiksi sieltä tulla. Mä otan tosta myös sitten saippua vettä ja sillä vähän sumuttelen noita mahdollisia vuotopaikkoja, niin katsotaan miltä se näyttää. Ja pyöränpumppukin alkaa jo hajota. Tää ihan perinteinen projekti taas. Laitan vähän reilummin tuota painetta, siellä ei pitäisi mitään sellaista tiivistettä olla, kun siellä on ihan vaan noita stepoja eli akselihuulitiivisteitä, josta sitten voi tietysti tulla jotain paineistettuna läpi, mutta se ei niinku hajota tai pullauta sieltä mitään nyt välttämättä täysin ulos. Nyt ainakaan niinku kuuntelemalla ei kuulu, että mistään nyt suhisis varsin mitään. Otetaan tosta potkuria irti. Eka tarvitaan tietysti ottaa toi sokka. Taas sattui tällaiset aivan viimeisen päälle työkalut juuri tätä tarkoitusta varten käteen. Lukkorengaspihdit. Otetaan niillä. Noin. Tuosta tuo 27 millinen tuoja. Siitä mutteri auki. Eli tosiaan, että me päästään tonne katsomaan sinne Stefan juureen, niin, tai akselin juureen, missä se Stefan on, niin tähän ei onnistu muuten kuin ottamalla potkuri irti. Näin. Vielä tuo irti, eli tuolla on nyt se keväällä vaihdettu uusi Stefa. Ja nyt me tarvitaan sitä saippua vettä. Ja pyöritetään vähän. Ei oo mitään tuolla.
Tuleeko kuplia? Tuleeko kuplia täältä toiselta puoleltakaan? Ei. Siellä on siis 2 tuplastefat. Ne on niinku vastakkain, naamat vastakkain tuolla. Tuo nyt ei tietysti muu kiinnosta, kun nyt vuotaako tää meidän testisetuppi, niin sieltä ei näytä tulevan kuplia. Sitten meillä on täällä tää tuo. Tulppa. Onko nuo kuplat, onko ne semmosia, mitkä tuli just nyt vai vuotaako se sieltä? Tuleeko niitä lisää? Mun mielestä ei. Sitten kokeillaan, että onko täällä edelleen painetta. No ei siellä ole kyllä painettakaan enää. Et johonkinhan se paine on nyt hävinnyt. Uusi yritys. Ei siellä nyt lisää kuplia näy. Näkyykö täällä kuplia, että vuotaako tää testijärjestelmä? Nyt ei siellä taas kamera tarkenna sinne oikein. Siellä on painetta. No sit mikä meitä kiinnostaa tässä seuraavaksi, niin täällä tämän kopan alla siellä on se impellerikotelo. Ja impellerikotelossa on nyt sitten tuo impelleriä pyörittävä akseli, joka tulee sieltä kopan sisältä. Se on mahdollinen vuotopaikka meillä. Sinne on vaihdettu Stefa 4 vuotta sitten, joten se tietysti on mahdollista, että siellä olisi vuoto. Siellä on ainakin vettä, niin kuin tietysti kuvitella sopiikin, että tuolla impellerikotelossa, jos jossain siellä vettä on vielä jäljellä. Otetaanpa tuo kamera tuohon vielä. Tää oli se surullisen kuuluisa letku, mikä jäi silloin kesällä siinä ensimmäisessä impellerin vaihdossa kytkemättä paikalleen, kun oli niin kova hinku kokeilee, ja toisaalta sitten tietysti kun kaikki oli siellä veden alla, niin sehän ei sitten oikein siitä lähtenyt. Eli tässä on meillä nyt, katsotaan sitä kohta sitä impellerikoteloakin ja impelleriä tarkemmin. Eli tuolla akselin välissä tuolla aukossa, niin siellä on se Stefa. Ja se on sieltä vaihdettu silloin jokunen aika sitten. Ja nyt katsotaan mikä täällä on tilanne tämän paineen suhteen. Paine on lopussa, eli se on johonkin sieltä karannut. Katsotaan sitten, otetaan tonne saippua vettä nyt ja pumpataan lisää. Tämä olisi tietysti hirveän kätevää, että olisi joku kompressori tässä. Semmonenhan itseltäni kyllä tietenkin löytyy, mutta se nyt ei vaan ole sitten täällä kotitallilla tällä hetkellä.
Ahaa. Vuoto on löytynyt. Täältä suhisee. Täältä jostakin suhisee. Sieltähän se Stefasta tulee. Eli 4 vuotta. Ja tommonen Stefa voi sieltä hyvinkin mennä sitten uusiksi. Jes, tässä ei ole paljon kahta sanaa, että mikä se on. Totta kai nyt sitten taas kiinnostaa niin paljon, että mehän puretaan tää sitten pois tästä vetolaitteesta. Eli se on vielä tuolta keskeltä. Täällähän on siis tiivistet täällä ympärillä. Ja tähän lähtee nyt niin irti, että nämä ruuvit, tästä kiinnitysruuvit irti. Ja sitten tää pakitetaan, tonne tulee sellaiset tapit tonne reikiin ja sitten niiden tuolla kierteet. No itse asiassa silloin kun mä oon ottanut sen irti, sitä ei aikaisemmin täältä otettu irti, niin ne on kierteytetty ja sitten sillä se pakitetaan tästä vähän niin kuin ulosvetäjänä pois. Ja tämä on se meidän ongelma tässä. Ja ainakaan minä en viittisi tätä tässä kunnossa myydä kenellekään. Tuo on helppo vaihtaa ja vaihdetaan se, tehdään painetesti ja sitten me voidaan toivottavasti myydä tää eteenpäin. Toivottavasti olette tällaisissa asioissa suht koht samaa mieltä, että ollaan rehellisiä kauppiaita, jos jotain myydään. Hyvä, jatketaan. Jes. Eli täältä pulttia irti. Oliko nämä oikein kokoiset? Ei, eli sinne tarvii yhtä pykälää isommat, pitemmät ruuvit. Sitten kun mä keksisin, että mihin mä oon silloin hyljännyt ne ruuvit, joilla tää temppu on tehty aikaisemmin. No, toteamme tässä nyt yhteen ääneen, että semmoset oikein viralliset hienot tapit ois ollut kyllä mun käyttöön ihan liian hienot muutenkin, että tehdään nyt sinne uudet tapit, noin tuuman pituiset. Ei ole niin tarkkaa. Leikataan tosta pultista, sattuu kioskiavain tässä hollilla, niin nää nyt sitten vaan laitetaan tonne tapit. Ne oli semmoiset mulla oikein rosteritangosta. Just sellaiset sopivan mittaiset ja oikeanlaiset ja kaikkea. Ja nää ajaa asiansa nyt ihan yhtä hyvin. Sovitaan niin. Noin. Sitten tässä tosiaan tohon kierteeseen sopivat pultit pitää olla. Tää oli huvittavaa, kun tietysti katsoin jostain Jenkki YouTube-kanavalta nämä ohjeet ja sit sieltä katsoin, että ai jaa, että se pitää olla toi 3/8 tuuman toi kierre, mikä tehdään, niin hirveä vaiva oli etsiä sit sellainen oikea kierretappi siihen, mutta sitten mä vasta jälkikäteen älysin, että eihän kun tommonen vaan ulos vetää, niin se olisi varmaan 8-millisellä ollut ihan fine. Tää ei tässä muuten pidä mitään kiinni, mutta tietysti sit kun tällaisia jenkkivehkeitä purkaa, niin sit saattaa näitä jenkkikokoisia pulttejakin olla sitten käytettävissä ja saatavilla aina. Noin. Pistetään eka tohon vähän niinku ensi alkutiukkuuteen ja sitten ruvetaan suorittamaan sitä ulosvetoa. Se on just sen varaa, että se käsineen menemme räikällä tuntuu kevyeltä.
Saatoin ehkä vahingossa leikata vähän liian lyhyesti osan noista pulteista, mutta kyllä tää nyt täältä rupee rakoa aukee, että se rupee sieltä homma toimii. Riittää sit vaan kierteet näissä mun ulosvetopulteissa. Siitähän siinä nyt vaan kiinni. Tuo jo melkein pohjassa. Taitaa ollakin. Nyt tarvii olla pidemmät. Tuo saa olla sama. Nämä on pidemmät. Nämä pitää nyt saada pois. Vähän sinne iskua lisää, koska muussa tapauksessa me ei saada sitä sieltä pois. Hidastetaan vähän kärsimystä ja otetaan taas mutterimopo käyttöön. Ainakin ulospäin ne sieltä. Vähän nopsemmin. Mietin, että tehdäänkö sinne nyt uudet pätkät vai mitä me tehdään. Ehkä me tehdään vaan tosta uudet pidemmät sitten. Sieltä saadaan sitten kuitenkin pois poikkeen. Paitsi että tuo nyt on tietenkin. Sitä nyt ei saada sieltä. Mites tää? Noniin, tää meni ihan alkoi mennä perinteisesti sitten. Ja mä otan vaan pidemmällä kierteellä olevat pultit. Oliko hirveän paljon pidemmällä kierteellä olevia pultteja sitten, niin ei montaa. No on siinä nyt sentti ainakin kierrettä. Jaha. Oliko vähän turhan tuhti, saattoi nimittäin tossa mennä nyt se meidän ulostyöntä kierre pilalle tuossa hommassa. No. Tekijän kun ottaa huomioon, niin emme taas ihmettele. Ja se saadaan näin kahdella nyt se irti. Mietit, onko tää muuten edes oikein kokoinen pultti. Kyllä se sieltä ulostautuu. No, se vaan täytyy nyt näillä kahdella vetää sieltä, että se ei nyt sitä kolmatta meillä sota kaipaa. Eli tästä nyt näkee, että se alkaa täältä irrota. Siinä on tiiviste siihen, toi O-rengas täällä, kuten pitääkin. Mä en muista, oliko siinä 1 O-rengas vai 2 O-rengasta. Ja sitten se aika pian pitäisi sen jälkeen jo sieltä vapaasti lähteä, kun se O-rengas on poistunut paikalta. Taas joudutaan vaihtaa pulttia.
räikällä, ettei nyt ainakaan sieltä enää kierrettä hajoteta. Tää lähti sieltä tulee, tosin nyt se on jo niin syvällä, että se ei enää tuo kappuutti mene syvemmälle. Mitä me sit keksitään? Nyt on pakko laittaa sinne pidemmät tapit. Katsotaan miten piukkaa ne saadaan sinne perälle ne kaksi sinne työnnettyä pätkää. Kuten sanoin, niin mullahan oli ne ihan sellaiset oikein mittaiset olemassa. Ja tää oli nyt taas väärällä kierteellä oleva pultti. Mihin mä laitoin sen oikein? Pitää alkaa taas ihan perustavaa laatua olevalta projektilta vaikuttaa. Ja nyt ihan vitsi sieltä väkivalloin alkaa ottaa irti. Onko se nyt oikeesti niin, että tää oli se? Vähän kyllä nyt tekis mieli tosta vielä kiristää. No, toi yksi mennyt, toi yksi tappi tai toi pultti tonne näköjään vähän vinoon, kun se on tietysti ollut sen verran lyhyt. Laitetaan sinne vielä kerran pitempi, katsotaan jos se sillä lähtisi vielä liikkeelle. Eikö se sit mukaan mene sinne kuitenkaan? No ei. Tää sinne vähän apukierrettä M10 konekierretapilla ja vaihdetaan tää meidän työntöpultti sitten M10. M10 koko. Noin. Painoimme tuumasesta millisiin ja sitten tehdään seuraavaksi millisiä pultteja. A few moments later. Ja sitten löytyi M10. Ainakin pitkällä kierteellä olevat pultit. Katsotaan ottaako nämä meillä asiaa. Itse asiassa tuolla mä taidan vielä ottaa tosta alempaa vähän sen yhden näistä. Mikäli vaan mahdollista. No niin, sehän alkoi sieltä tulla pakittaa ihan helposti nyt sitten. No niin, nyt se lähti. Tämä näyttää tältä. Täällä on tiiviste.
Täällä on Stefa. Se on nyt silleen hyvän näköinen, tai hyvä, että tässä kun on kattonut tonne sisälle, niin nyt mistä on nähnyt, niin tuolla nyt ei kuitenkaan ruostetta ole. Eli se öljy sinänsä, vaikka se on siihen veteen sekoitettuna, niin ei ole vaikka se on vielä pitkään seissytkin, niin se ei ole ollut ongelma. Mutta tää on se Stefa nyt sitten, mikä siellä on vuotanut. Se uusitaan, tää tiiviste uusitaan, toi O-rengas uusitaan ja sitten meillä on taas kohta toimiva vettä pitävä vetolaite. Taidan saada tolla hylsyllä lyötyä sen Stefan sieltä pois. Täällä on niinku vähän tilaa sillä tulla, eli voidaan se sieltä kojauttaa pihalle. Siinä on se meidän Stefa. Menikö se tossa lyödessä pilalle vai oliko se jo nyt sitten täältä riekaleena valmiiksi, niin paha sanoo. Mutta ainakin Stefa on nyt pihalla. Jes. Pistääpä osia vähän hankintaan ja aletaan sitten tätä vanhaa vielä sen verran sille rakkautta, että saadaan se nyt sitten myyntikuntoon ja jollekin harrastajalle siitä vielä ihan soiva peli. Nythän tässä semmonen tulee väistämättäkin mieleen, että kun tää on ollut tää Stefa täällä poterossaan ja sit kun se on tietysti jo suht kauan tietysti siellä ollut, niin tulee nyt mieleen, että onko tää tavallaan se Stefa tossa akselissa kuluttanut mahdollisesti sinne omat vähän sellaiset niinku uransa ja alkanut sen takia vuotaa. Täältä jos katsotaan pyyhkästään toi, niin siellähän näkyy tollaset, vähän valoa sinne päin. Niin kun tuolla nyt näkyy tollaiset ihan selkeät urat, niin nyt voisi olla ehkä paikallaan, että jättää sen sieltä kun se lyö sinne paikalleen tai asentaa painaa paikalleen, niin jättää sitten sen Stefan niin kuin pikkusen tonne tavallaan tänne sisäpuolelle, että ei ihan loppuun asti lyö sitä, niin sit voisi teoriassa olla, että se hakisi siitä itselleen paremman paikan tosta akselilta. Niin varmaan täytyy tehdä nyt sitten tässä. Hyvä. Mä luulen, että tässä alkaa olla yhden videon tarpeisiin aineesta. Kunnostellaan sitten tätä duoproppivetolaitetta. Aika pitkälti tässä nyt on kosmeettisia juttuja. Sitten täällä on nyt tällaiset jonkun aikaisemman tekemät puslaviritykset. Nää ei kuulu tähän näin ja tää koppa on täältä vähän halki. Mä luulen, että tähän sorvataan nailonista sitten uutta puslaa tänne ja näitä siistitään sitten jotenkin nämä trimmipumppujen akselin paikat. Ja muutenhan tässä ei sitten pitäisi olla muuta. Toki mä tästä katon sitten, kunhan vaan ehdin, niin katson nuo öljyt ja ettei siellä nyt tule mitään vesiyllätystä. Ja se pitää tehdä tässä kyllä ihan itse asiassa kohta puoliin, koska sehän voi olla, että se vaatii sit isompaa purkamista tälle vetolaitteelle, jos siellä vettä löytyy. Mutta tässä on kuitenkin sellainen, että edellinen omistaja kertoo, että tämän vetolaitteen aikaisempi omistaja on huollattanut sitä aina liikkeessä ja hän oli ostanut sen veneen, missä tää oli, ajanut sen pelkästään kotiin, eli ja nostanut sit vedestä, niin on vähän toivoa, että se saattaisi olla ihan vedetön ja ok tuo. Mutta sekin selviää. Pysykää kanavalla. Moro!